Kiitos puheenjohtaja. Miljoona sauna ei sitten loppupeleissä ollutkaan miljoona sauna. Haluan toki tässä kohtaa kiittää tästä aloitevastauksesta, jonka sisältö meillä olisi pitänyt olla käytössä silloin, kun Maavoimalan hankesuunnitelmaa käsiteltiin. Vajaa vuosi sitten meille esitettiin summia tämän saunan rakentamisesta, jossa jopa tällaisen konttisaunan osalta esitettiin moninkertaisia summia verrattuna, mitä meille nyt tänään esitellään. Puhumattakaan kiinteistä saunoista. Voi olla, että lopputulos olisi ollut hankesuunnitelman osalta toinen, mikäli meille olisi esitelty saunan osalta tämän kaltainen hintalappu. Itse tietenkin toivon, että Maavoimalan saunan osalta juna ei vielä ole kerennyt liian pitkälle asemalta ja tämä saadaan jollain järkevällä aikataululla korjattua. Mutta ehkä tällaista yksittäistä saunaa oleellisempi asia on kuitenkin se tapa, miten meille päättäjille asioita esitellään. Hyvistäkin hankkeista saadaan käytännössä toteutuskelvottomia, jos ne ylisuunnitellaan ja sitä kautta ylihinnoitellaan tarpeisiin nähden. Tästä on nyt viime aikoina ollut useampi esimerkki. Hankkeita voidaan toteuttaa eri laajuuksilla ja laatutasoilla, ja ainakin itse päättäjänä kaipaisin aika paljon useammin, että meillä olisi vaihtoehtoja, josta valita hintalappuineen, ja että se päätöksenteko olisi aidosti vaihtoehtoista valitsemista. Mikäli asiat pureksitaan ennen poliittista päätöksentekoa käytännössä valmiiksi ja vaihtoehdot karsitaan liian aikaisin ennen kuin asiat tulee edes päätöksentekoon, ei todellista vaihtoehtojen poliittista arvotusta päästä edes tekemään, ja pahimmillaan asiat sitten päätyy sellaiseen palautuslimpoon, kun ei ollakaan tyytyväisiä. Tai pahimmillaan ne jää kokonaan tekemättä, vaikka kohtuullisempiakin vaihtoehtoja olisi ollut olemassa. Päätöksenteon avoimuuden lisäämistä tukisi myös se, että tällaiset erilaiset vaihtoehdot ja optiot ja niihin liittyvät päätökset olisi myös asukkaiden nähtävissä osana päätöksenteon kirjallista dokumentaatiota. Liian usein näin ei nykyisellään ole. Kiitos.